Huomenta. 7. päivä helmikuuta. 9.47 on kello ja 40 minuuttia sitten nousi tuo aurinko. Ja nyt on jo päivällä pituutta, että se on 16.06 laskee. Huomattavasti pitempi kuin joulukuussa tämä päivä. Joo, ja minä eilen kävin katsomassa jäniksen jälkeä niin saatanasti tässä tuossa vankilan vieressä. Vankilan sisäpuolella ei mene enää, kun ne ei pääse portin alta. Niin. Ja huomaat Adolfista. Joo, eilen kävin ajamassa tämän Antin Reväsvaarassa ja sitten kävin Nissisen kentän kohdalla, se on tuon ympäri tuon Bermudan kolmion, niin heille vette tuli jäniksi. Adolf, rauhoituppa. No nyt teillä on varmaan... Adolf! Ei ole viikko varmaan sitä aina lunta, mutta... Eilen piti tulla, mutta ei tullut, mutta ei tuo meitä haittaa. Ja ilman mitään parhain. -2 astetta, saattaa mennä plussan puolelle etelästä tuulla. Älä huoli, oli sillä näköjään haluja lähteä tuon. Nuotion meinaan tehdä täällä paistaa makkara. No niin, se Adolf on vielä autossa, kun alkoi riehumaan, kun mahoittu. No niin, nuotio on sitten. Tietä myöten se juoksi. Pitikö se lähteä hiihtämään? No, kyllä se löytää sun löytääksi. Meinaan on jäniksi. Se siitä olekin. Näyttäisi, että se löysi joko yöllisen jäljen tai sitten makuupaikan, kun pyörii tuolla tuossa. Pienellä alueella, 100 metrin päässä. No, paistetaanpa makkarat tässä. Kaamupala ei ollut kovin kummonen. Akkuu seuraa tuolla 300 metrin päässä. Hyöllistä jälkeen. Ensimmäinen makkara nyt on valmis, syöhänpä tämän. Ja tuonkin päästi, ei tiedä missä on haku. No mene etsimään. Akku, älä höpötä. Adolf. Tulee penalttia. Joo, ei ollut ilmeisesti mielenkiintoinen. Haju seurasi jonkun verran, mutta ei. Adolf! Aku on jo seurannut 5 kilometriä, eikä saatana. 11:30 kello, ei ole sana jännistellä. Tuossa kyllä näytti, kun me hiihin tuolta kallelta, että siinä olisi viimeisen jälkeen 1 tai 2. Ja näyttää siltä, että se on mennyt tuonne lännen puolelle. Aku on tämä... Palovaara itäpuolella. Saan 60 metrin päässä. Adolf on minun selän takana ja otti vähän pölkö haukkua. Ei uskalla tulla tänne. No olkoonpa siellä, jos ei ole. Meidän se tietenkään haista, kun etelä tuuli. Minuutin kattoon. Vuh! Ei pakaa tunnista. Ei. Katsotaan tunnistaa kuin pilli. Ei. No siellä polkkot, mies tuskanen tässä näin. Suksitten kannoitteen päälle. Reppua. Tiskipirruus, minä yritän kato. Adolf! Eikö tuntenu? Joo. No niin, älä hypi enää.
Noni, rauhoittu. Se kovin moksiskaan ollut, vaikka et tuntenut minua. Jaa, hakuun tulla. Katsotaanpas missä se on. Onko se lähellä tuolta polkkua? Ei tästä tullut. Pitääkö me mennä tuohon kallion vaapuille, länsipuolelle? Tämä on vaara. Haku seurasi minun jälkeen ja löysi jäniksen. Ja tuohon se tuli tuohon ristoon. Eli käytävälle tuo. En tiedä mihin käsijänis sitten vintto tietämät. No, katsotaan. Se alkaa menemään plussan puolella kohta. Ainakin täällä näkyy, että on lumi alkanut tippua. Ei tai olla tämäkään jänis. Minä siinä on kuuraa vähän tuossa päällä. Kyllä se voipi olla, mutta voipi olla, että todennäköisesti ei ole. Minä lähdin katsomaan kakua. Tien päälle se jänis nousi tähän näin. Lähdin katsomaan, käyn kääntämässä auton tuolla. Tuossa kreivin tai salaitin risteyksessä. Mitä aukkasikko? Sulla on jalka vähän auki tultu, mutta ei se pahasta paikkaa ole. No niin, hyväpä tortut, niin jatketaan sitten. Vaikutti olevan tuossa jälkeen. Joo, lähettä. Joo, ei ollut vissiin sekään. Noniin, aku. Aku! Ajoneuvo nouse. Joo, hyvä poika. Joo. Kai on kaksi hapaa tuohon jänikselle tuosta kunnan sarasta. Ne on tuommoisia, olisiko alta 5 senttisiä ja aivan toiseen iso haavan kyljessä oli kiinni. Toinen oli kiertyneenäkin tuonne. No nytpä siinä on jäniksellä vähän kalutta. Kello on 1 lähemmäksi. Minuuttia vailla. Akulle tuli 11 kilometriä. Tuli mullekin 3 kilometriä, mä kävin siellä kallio. Tuolla itäpuolella ja ampumaran välissä hiihtymässä. No ei se aina onnistu, mutta pääasia, että herrat on saaneet liikuttaa. Meillä oli tie täältä kiinni. Täällä on rekka poikittu. Näkyykö se siellä? Tietäkin on nyt hiekotettu. Lauri Juha on hiekottanut tätä. Siellä näkyy kallio Transpoint. Joo, no kerrätään kylään kautta.